Morjesta! Tänään olisi aiheena sähkökiukaan vaihto. Tämä on tosiaan ammattilaisen hommia, eli ei saa maallikko näihin sähkökytkentöihin koskea. Mutta joo, lähdetään liikkeelle ottamalla sulakkeet tuolta irti. Sulakkeet on poissa, mutta niihin ei kannata koskaan luottaa niihin merkintöihin, mitä noissa sähkökaapeissa on. Eli kannattaa vaikka varmistaa yleismittarilla vielä, että sinne ei varmasti mene virtaa, mutta katsotaan se myöhemmin. Mutta joo, otetaan näistä nuo kiuaskivet pois. No niin, hyvin tyhjältä näyttää. Tässä oli sellainen ongelma, että oli teho tästä hävinnyt, eli mä veikkaan, että sillä on yksi vastus vaan mennyt, eli tää oli sitten 6 kilowatin tilasta 4 kilowattia. Mutta joo, kokeillaan ottaa seuraavaksi irti. Täällä on vähän niinku mielenkiintoinen tää kiinnitys. Oikein ammattimainen. Ainakin siltä näyttää. Jees. Olisi nyt irti noista kiskoista. Sitten pitäisi päästä noihin sähköihin käsiksi, eli ne on täällä. No niin, nyt saatiin tuo päätylevy tuolta irti. Tää näyttää nyt tältä. Katsotaan nyt ekana, että tänne ei tule enää virtaa, eli tännehän tulee 3 vaihetta. Eikä se mitataan niinku, mitä mä sinä kävin noin yhtä aikaa. Noin vaan. Eli tästä vaan katsotaan, meillä täällä on suojamaa on täällä ekana. Sitten meillä on 0. Sitten meillä on vaiheet tässä 1, 2, 3. Siinä on näköjään vaiheena 2 mustaa ja 1 ruskea. Eli me katsotaan täältä vaan 0. Ja sitten katsotaan nämä vaiheet täältä läpi. Tuolta tuo 1, 0, 2, 0, 3, 0. Eli tänne ei pitäisi tulla nyt virtaa. Eli kokeillaan suojamaasta nyt vielä uudemman kerran. Katsotaan suojamaa ja täältä taas 1, 2 ja 3. Juu, ei ole virtaa, eli näihin on turvallista nyt koskea. Eli seuraavaksi napataan nuo tuolta irti. Mutta katsotaan nyt samalla tuo, kun täällä oli tuo joku vastus pimeänä, että mikä se noista nyt sitten oli. Eli täällä on 3 2 kilowatin vastusta. Kokeillaan vaikka tuolla piipparilla, niin mitä se sanoo. Ja ja suurin piirtein samaa näytti kaikki nämä. Millaista vastusta ei näyttää. Otetaan se nyt vielä.
27 ohmia näyttäisi olevan. Joo, eli vaahtukset on ehjää ja ne oli noin sen 2 kilowatin nuo vaahtukset. Eli niissä ei ollut vikaa, eli se vika on sitten jossain muualla täällä, mikä täällä oli, koska se yksi vaahtus ei toiminut. Tai ainakin oli pimeänä tuo, ettei hehkunut punaisena. Mut joo, sitten voidaan nypätä nuo tuolta irti. Tätä vaihetta maalikko ei saa tehdä, mutta tuolla näkyy nyt. Täällä on suojamaa, sitten on 0. Tässä on nyt 2 näitä nollia näköjään. Sitten meillä on tässä 1, 2 ja 3 vaiheet. Eli nuo pitää sitten kytkeä sinne uuteen vaan. Erittäin helppokin homma. Näin, ja sillä on nyt uusi paikoillaan. Samalla korkeudella kuin vanha, justiin samassa kohtaa. Aika lailla millilleenkin, missä se vanha oli, niin ei tule sen kautta sitten mitään ongelmia. Täällä oli, tai jos ne käyttää tämmöisiä minimaisia, tämmöisiä ruuverina, tai kunnolliset tonne, kunnon mittaiset, niin ei tule ainakaan sen kanssa sitten ongelmia, että irtoisi. Mutta joo, sitten näitä sähköjuttuja. No niin, katsotaan näitä sähköhommia. Mikä on täällä? Sanotaan, miten ne vanhassa oli, eli täällä meillä on suojamaa 0, ensimmäinen, toinen ja 3 vaihe. Ja sitten tuo kaapeli tuli tuolta tuon läpivienin läpi. Tuolta tänne. Noin, ettei se mitenkään osu mitenkään ilkeästi tuo johto mihinkään. No niin, nyt toi sulakkeekki siellä paikallaan jo ja testi käynnissä. Ja ainakin tuoksahtaisi siltä, että toimisi ja näyttäisi. Mä sammutan valot nytte. No niin. Joo, ja kaikki vaahtukset näyttäisi pelittävän. Yes. Yes, toimii. Sieltä tuli tämmöset arvion kivet. Mut joo, eipä tällä kertaa tämän ihmeempää. Morjens.